Nyt ajattelen työmaalle, missä työskentelee monta hyvää Boltin työntekijä. Vietän niille vähän varusteita lisää, mutta eikä pitää putsata auto. Minun työ on käytännössä kuunnella työntekijöiden huolia ja ratkaista niiden oikeanmukaisesti. Vuokratyöntekijöille osoitettiin työmaalla herkästi niitä tehtäviä, joita yrityksen omat kaverit eivät halunnut tehdä. Nykyään ajat ovat kuitenkin selvästi muuttuneet ja työmailla tehtäviä jaetaan osaamisen ja työkokemuksen mukaan. Meillä maksetaan palkkaa aina ajallaan. Boltilla maksetaan palkkaa aina TESin mukaan, ottaen tietenkin huomioon henkilöiden aikaisempi työkokemus. Motivoituneille ja luotettaville työntekijöille on aina töitä.